Nyt se päivä koitti. Himputti soikkaa. Ensimmäinen koodari tuli vastaan, joka ihan vilpittömästi taisi olla iPadin vielä, että tabletin kanssa tuli kyselemään, että mitä ohjelmia pitää asentaa ja miten lähdetään koodaamaan. Eli nyt se ensimmäinen uusi sukupolvi on siihen tulossa. Ja ennen kaikkea se, että ei herännyt mitään vihan tunteita eikä mitään. Minä nyt olen itse jo ihan läppärin kanssa työskentelijöitä pitkään ihmetellyt, että miten ne pystyy olemaan tehokkaita läppärillä. Että pitää se olla monta näyttöä ja kunnon pöytä ja kunnon tuoli, mutta ei se ole kaikille ollut. Joo, hirveästi erilaisia tyylejä tehdään. Ei ole niin sillä lailla semmoista niin oikeeta tai väärää esimerkiksi erikseen, että jos se lopputulos vaan on hyvä, niin mitä väliä sillä on? Miten se on tehty? Millä se on tehty? Miten päin se on tehty? Että eikö se vaan ole tärkeintä se, että mikä on lopulta lopputulos, mikä on hyvä, miten se onnistuu taas polkematta muita. Kyllä sitä niin kuin meilläkin on välillä harkittu, että milloin ne ihmiset haluavat niitä säkkituoleja, missä koodata ja milloin taas jotenkin enemmän työpisteellä. Että vielä meillä nyt tietysti on enemmän työpisteiden perään ollut ihmiset, mutta näin nämä ensimmäiset kyselyt vaan alkaa nyt nousemaan. Mutta miettikää sinä teidänkin työssä. Teillä on ihan varmasti jotakin näitä tilanteita, tappauksia, missä nimenomaan on se, voiko nyt sanoa, erilainen tyyli jollakin ehkä tehdä. Etenkin tällä niin kuin uudella polvella, mitä nyt sitten rupeaa tulemaan, niin on se omanlaisen tyyli. Niin antaa niiden tehdä sillä omalla tavallaan, niin kauan kun se ei sotke sitä teidän tekemistä, ja niin kauan kun se lopputulos on hyvä, etenkin niille loppuasiakkaille. Ei ruveta vähän niin kuin hankalaksi vaan sen takia, että ei tule nyt semmoinen nykyaikainen versio siitä, että no kun näin on aina tehty. Ei se aina tarvitse kuule silti silleensä mennä. Että miettikkähän tätä, keskityttäisiin, lopputulos on hyvä, autetta ihmisille, niillä on hyvä tehdä, hyvät työympäristöt, hyvät mahdollisuudet. Ja jatketaan näillä oikein tämmöistä mukavaa kesäpäivän jatkoa vaan teillekin.